Noin. Markus tässä morjesta. Nyt ei olla pyöräilemässä, vaan juttelemassa vähän fillarista. Sen verran on ollut kiirettä, ettei oikein kerännyt tonne maastoon, enkä oikein tänäänkään kerkeä. Mutta tehdään tämmönen nopea juttu tästä, että päivitetään, että mitenkä fillari on pelannut. Se on mulla nyt ollut reilun vuoden ja Helkama Hell FE12 sähköläski ja on etupään joustolla. Ja käydään läpi vähän minkälaista rompetta tähän on nyt tullut sitten kerättyä elämää helpottaakseni. Kyseessähän on siis tosissaan sähköpyörä Shimano EP8 moottorilla ja 12 vaihteinen. Kovin tyytyväinen olen ollut pyörään. Ainut mikä olisi ollut parannusta, mihinkään nyt niin en ole ollut ihan tyytyväinen, niin minun kokoiselle ihmiselle tämmöiselle rapia 172 tai 173 senttiselle, niin tämä on ollut hippasen liian pitkä, eli tulee tuohon niinku painoa tonne eteen vähän turhan paljon ja se on niinku ollut se negaatio, mutta pidemmälle ihmiselle niin varmasti erittäin passeli peli. Painon vähentämiseksi eteen niin mä oon tehnyt sellaisen teon, että mä olen vaihtanut tänne tangon. Eli vaihdoin tämmöiseen, missä on pikkasen enempi nousua, jolloin sitten saadaan pikkasen ylemmäksi sitä tankoa ja ehkä hieman itseen päinkin myöskin samalla, jolloin sitten ajoasento muuttui sitten helpommaksi. Toinen mitä tein, niin tässähän oli semmoiset suhteellisen kapeat kahvat, niin kuin monesti maastopyörissä tuppaa olemaan, niin mä vaihdoin tämmöiset ergonomiset kahvat tilalle. Muita hankintoja on sitten lupinevalot. Lupinevalot on erittäin hyvät muuten, mutta tämä mekanismi, jolla tämä on kiinni tässä, niin mun olisi pitänyt älytä ostaa näitä 2 kappaletta. Eli se on yhdellä ruuvilla tässä kiinni ja tältä toiselta puolelta niin se, missä se ruuvi on, niin se on nyt mennyt jo rikki sieltä, eli sinne toista ruuvia ei saa enää kiinni. Mutta jos osaatte tuommoisen lampun, niin tilatkaa 2 kappaletta noita. Sitten se varmasti kestää. Nyt siinä tulee tuolla maastossa rynkytyksessä vähän liian paljon heittoa ja sitten kun se on tonne niin kiinteästi tuonne sähköihin asennettu, niin ei ole sitten viittinyt lähteä sitä myöskään sitten kesällä irrottelemaan. Että varmaan olisi kestänyt paremmin, jos ei olisi noita kesärynkytyksiä ollut. No muuta täällä sitten mitä on tullut. Siinä oli Clarksin jarrut alun perin. Nyt siellä sitten Shimanon SLX vaihdettiin tilalle. Sen takia, että ne Clarksin jarrut tältä takalta hajosi ja tyhjensi kaikki pihalle ja niitä ensin korjailtiin ja sitten päätin, että vaihdetaan kokonaan uusiksi. Ilahduin kovasti, että sai sitten nämä tämmöiset yhden sormen jarrukahvat. Nämä oli niin kuin erittäin pätevä homma. Nämä kahvat, niin näitä voi vaihtaa. Eli vaikka olisi halvemmat jarrut, eli semmoisella pidemmällä rivalla, missä joutuu painamaan kovemmin, niin siihen voi vaihtaa tämmöisen vähän kalliimman tilalle ja sitten homma pelaa paremmin. Mitäs muutama on nostanut tänne lisävarustetta? Sitten on Brooksin satulan hommannut. Se on ollut ehdottomasti kaikkein paras ostos. Se on niin miellyttävä. Sellaista aikaa ei enää olekaan, mitä niin kuin ei voisi pyörän satulassa istua, että loppuu kaikki muut voimat ennen kuin takapuolesta tunto. No sitten tänne taakse on tullut hommattua tuossa, kun lähdettiin kesällä reissuun tonne saaristoon pyöräilemään, niin Top Peakin tommonen MTX 2.0 tavarateline. Tämä on tämmönen läskipyörille tarkoitettu tarakka, eli on vähän leveämpi. Siihen saa näppärästi sitten noi sivulaukut kiinni. Viimeisin tämmönen hankinta, joka oli erittäin halpa, taisi olla 10 €, kun takavalohan pitää olla, niin mun vaihtoehdothan nyt oli tietysti, että joko me ostan sellaisen, mikä tulee tuolta akusta tai sitten patterilla, mutta sitten tuli vastaan tommonen Tokmannin tuote, joka siellä on nyt sitten magneetit tuolla pinnoissa, niin kun ne pyörii, niin se sitten vilkuttaa, tulee sähkövirtaa magneetin avulla ja sillä sitten pelaa tuo takavalo. Välttänee minulle.
No viime videolla oli jo sillä 4 kuukauden testivideolla oli puhetta jo sitten tästä runkolaukusta. Erittäin hyvä systeemi on ollut, pitää vettä, Ortliebin runkolaukku. Tätähän on 2 mallia, toinen on vetoketjulla, toinen on näillä tämmöisillä, niin kuin että se kieritetään ja laitetaan tommoselle. Mä oon tykännyt tästä, mikä kieritetään, tää on ollut hyvä. Sitten kun sinne reissuun lähdettiin, niin silloinhan piti myös pohtia, että pystyykö tähän laittamaan tämmöistä etulaukkua, ja pystyyhän tähän. Ortliebiltä löytyi tämmönen, mitkä saa sitten tämän iskareihin kiinni kiristettyä nuo telineet, ja tää on ollut kyllä huomattavan näppärä. Aha, no ei se nyt mennyt yhdellä kädellä kiinni. Katsotaan, otetaan parempi ote laukusta. Noin, ja siinä se on paikallaan. Eli menee ihan vaan siihen painamalla. Melkein joka reissulla mulla siellä on siellä noin yleensä on rengasta ja jotakin korjausvehiettä matkassa siellä, tai sitten on vaatetta. Sittenhän mä olen myöskin hommannut tämmöisen tankolaukun. Eli tossa on teline ja sehän on ihan tämmönen, noin, siinä on. Ja tää on ollut kyllä hyvä ostos myöskin. Tohon saa näppärästi kännykän tohon alle. Tosin ei sitä mitään nää aurinkoisella kelillä heijastaa, ja sitten kuumalla se kuumenee liikaa, mutta teoriatasolla siihen voi laittaa jotakin, jos jotakin karttaa tai muuta. Mutta sisukset täällä. Tähän saa ostettua tämmöiset niin sanotut kamerasisukset. Eli täällä mulla sitten yleensä kulkee kameraa matkassa. Eli se on siinä sitten lähellä, ja jos haluaa niin kuin heti ottaa, niin ei tarvitse lähteä kaivaa laukusta tai repusta mistään. Niin tää on ollut loistava systeemi. Voin suositella. Ja jos kameraa pitää, niin kannattaa nuo kamerasisukset hommata. Muuten siinä tulee liikaa rynkytystä, kun ei ole pehmuisuus, kun se on muovinen noin niin kuin muuten. Vaihteethan tässä pelissä on Shimanon XT12 kiekkoset. No polkimet vaihdan aina talveksi tämmöiset, missä on pikkasen tätä nastaa enempi. Ne on ihan hyvät ne mitkä siinä oli ne orkkikset, mutta sitten kun kengänpohjat jäätyy, niin tolla pysyy kyllä paremmin sitten paikat kunnossa. Joo, ja nyt jos sitten mietiskellään, että onko ollut hyvä hankinta, niin on. Voisiko olla parempi? Voisi. Jos sanotaan näin, että jos koko olisi vielä passelimpi, niin sitten ei voisi, koska muuten olen kyllä ollut äärimmäisen tyytyväinen. Sellainen, mikä näissä Shimano-hommissa niin näissähän on täällä tämmönen käynnistysnappi. Ja silloin, kun on kovin paljon pakkasta, niin se ei aina lähde tuosta käyntiin. Tuossa kesänkin tunturin ympäri videolla näytin, kuinka sitten lähtee taaksepäin työntämällä fillari käyntiin. Ja toinen vaihtoehto on työntää, että tuossa on semmoinen reikä. Nyt mä olen peittänyt sen teipillä, koska mä sen avasin ja hukkasin sen kumitulpan siitä. Sieltä rungon sisältä löytyy akku, ja tuosta reiästä kun painaa 6 kulma-avaimella, niin saa sitten pyörän käyntiin. Niin sitten osa muuten on valittanut semmoista, että tää Shimanossa näissä, että tää on vaikea sulkea tämä korkki tai tämä latausportin kansi, niin kyllä se menee ihan tälleen. Eli työnnetään tonne. Joskus se tulee liikaa ulos sieltä, silloin sitä pitää minä näytän, tuolla on tommonen, niin sitä pitää työntää sitten sisäänpäin, että sen saa sinne menemään, mutta kyllä se ihan helposti sulkeutuu, ei se ole hankala, kun laittaa vaan oikeassa järjestyksessä. Tätä malliahan nyt sitten ei enää saa, eli muuta kuin käytettynä, koska Helkamalta on tullut nyt sitten uusi samalla nimellä. Se on vähän niin kuin iloisemman värinen ja pikkasen on eri mallinen toi runko. Mä olen hukannut tämän geometriset tiedot, niin musta noin niin kuin äkkiseltään näytti, kun mä kattelin niitä lukuja, niin pikkasen olisi niin kuin lyhentynyt tää, eli siinä pienimmässä koossa, eli veikkaan, että se uusi koko olisi ollut mulle, tai uusi fillari-malli niin olisi ollut mullekin parempi. Mutta kannattaa käydä nyt kokeilemassa. Uudessa Helkamassahan on sitten
Shimanon jarrut, palattu takaisin niihin. Clarks ei ilmeisesti ollut ihan hyvä valinta. Clarksiahan on siis kehuttu hinta-laatusuhteeltaan tai niin kuin toimintalaatusuhteeltaan ja hintasuhteeltaan tuolla interwebsissä kovasti, mutta sitten ainakin mulla niin ne semmoset niin kuin, olisikohan ollut jonkun 1200 kilometrin, 1300 kilometrin jälkeen niin laukesivat sitten ja sitten päätin vaihtaa tuommoisiin erittäin hyvälaatuisiin jarruihin ja ne on kyllä pelannut aivan loistavasti. Sitten näin talvioloissa niin toi akun kantama, niin sehän vaihtelee niin kuin huomattavasti sen mukaan, että minkälaisessa kelissä ajaa ja kuinka paljon käyttää sitten avustinta. Jos ajaa täydellä avustuksella, niin kyllä sen 10 kilometrissäkin tuommoisessa niin kuin pehmeässä hangessa kovalla pakkasella tyhjäksi saa. Mutta noin niin kuin normiajoissa mä sanoisin, että tuolla niin kuin mettäpolulla, niin semmoinen 25 kilometriä sillä ajaa tuolla akulla talvioloissa. Kesällähän menee sitten niin kuin, jos maantiellä menee, niin varmasti reilusti yli 70, mutta jos menee tuolla mettäpoluilla, niin kyllä siellä se 50 kilometriä on hyvin ajanut. Mullahan on käynyt aika monta kertaa silleen, että sitten on loppunut se akku, koska mähän sitten niin kuin, jotenkin sitä siinä loppuvaiheessa, kun alkaa vähän väsyttää, niin sitä helpommin laittaa sinne täydelle avustukselle ja sitten se kuluttaa enempi. Ja semmoisen on niin kuin havainnut, jos jotakin pitää negatiivista sanoa, niin se miten se näyttää sitä akkua, niin siinä vaiheessa kun siinä näyttää, että 2 palkkia jäljellä, eikä niin kuin periaatteessa 40%, niin ei todellakaan ole. Että sitten se on varmaan joku 20% enää jäljellä, että alkuun palkit häviää hyvin hitaasti ja sitten lopusti kovin nopeasti. Eli mulla nyt on käynyt aika monta kertaa niin, että mä oon tuohon kilometrin päähän on loppunut akku, mutta ei se nyt ole niin kuin iso homma, kun sen on niin kuin, siitä se nyt jaksaa sitten poljeskella. Aika raskasta on polkea ilman tuota akkua, että vaikka nyt sanotaan, että ei toi moottori paljon aiheuta kitkaa, niin kyllä se aiheuttaa ihan riittävästi. Mutta tämmönen tästä fillarista ja saakin kysyä, jos tulee jotakin mieleen. Ei kun seuraavaa videoa, ja jos kiinnostaa tämmöiset pyöräilyaiheiset videot, niin klikatkaahan tykkää ja seuraa. Yleensähän mä pyöräilen, että aina silloin tällöin tulee tämmönen tekniikkapäivitys. Mähän en näistä paljon ymmärrä, mutta ihan tällainen niin kuin kokemusperäisesti.